Hei, tässä on Annukka Seekäsveen SFR Researchista. Esittelen tässä päähuomioita vuosittaisesta institutionaalisten sijoittajien tutkimuksesta. Se tehtiin hieman poikkeusoloissa tänä vuonna samalla aikataululla, eli elo-syyskuussa haastattelut, joista valtaosa tehtiin etänä ja noin 20% fyysisesti. Meillä on mukana upeasti 99 suursijoittajaa, eli eläkesäätiöitä, kassoja, vakuutusyhtiöt, yleishyödylliset säätiöt ja monia muita merkittäviä sijoittajatahoja. Ja tänä vuonna kaiken koronakriisin keskellä niin saimme hienosti vastausprosentiksi täydet 100. Tunnelma, josta lähdimme liikkeelle, oli tietenkin kevään melkoiset kurssimuutokset, heilunnat ja isot huolet. Mutta nyt kun katsotaan tilannetta näiden haastatteluiden pohjalta, niin kaikki on mennyt hämmästyttävän hyvin ja sijoittajilla on hyvin valpas, mutta rauhallinen ilmapiiri. Ja erityisen mukava on nähdä, että sijoittajat ovat yhä tyytyväisempiä varainhoitajiinsa. Ja me näemme paljon hyviä onnistumisia, kun katsomme tuloksia kohta. Ensimmäisenä tulen käymään läpi tiettyjä sijoitussuunnitelmaan, allokaatioon ajateltuja kehityskohteita ja tiettyjä lisäarvopalveluita, joita on haluttu ja halutaan varainhoitajilta ja muilta tahoilta. Sen jälkeen käydään läpi, kuinka hyvin eri varainhoitajat ovat onnistuneet työssään ja näytän myöskin, ketkä ovat tänä vuonna erityisen hyvin onnistuneet palvelemaan asiakkaitaan, jotka ovat tietenkin Suomen kriittisin asiakaskunta. Kun katsotaan varojen allokaatiota, eli sijoitussalkun rakennetta, ja verrataan muutoskehitystä edelliseen vuoteen, niin selkeästi kaksi päätrendiä näkyy. Korkosijoitusten osuus on pienentynyt, ollut 33%, nyt enää 30%. Ja vaihtoehtoisten sijoitusten, eli kiinteistöt, private equity, private debt osuus on kasvanut. Osakesijoitusten osuus on pysynyt samana. Ja kun kysyimme sijoittajilta, mihinkä suuntaan salkun rakennetta ollaan viemässä, niin mitään suuria muutoksia ei ole luvassa, eikä koronavuosikaan ole niitä aiheuttanut. Mutta selkeä trendi jatkuu, eli korkosijoitusten osuus tulee pienenemään. Siellä melkoinen määrä on lyhytaikaisessa korossa, joka odottaa sijoituskohteita. Se tulee pienenemään. Ja minne näitä euroja valuu, niin erityisesti private equity puoli yhä kasvaa, private debt puoli kasvaa, infrastruktuuri kasvaa, eli nämä on kaikki vaihtoehtoisia sijoituskohteita. Kiinteistöpuolella on ollut tämän näköinen kehitys jo monta vuotta, eli osa sijoittajista yhä kehittää kiinteistösalkkuansa ja osa on vähentämässä sen painoa. Mutta kaiken kaikkiaan niin hyvin semmoinen rauhallinen salkun rakenteen hienosäätö on menemässä koronasta huolimatta. Se, mikä on mielenkiintoista ja jota me olemme seuranneet vuodesta 1996 asti, on se, millä tavoin indeksirahastot elävät salkussa. Vielä parikymmentä vuotta sitten niitä ei juuri salkuissa nähty, mutta tällä hetkellä indeksirahastoja osakesalkusta on jo lähes kolmannes. Ja tähän on tietysti useita syitä, joista suurin syy on kulukontrolli. Mutta toisaalta myös koresijoitusten osuudessa niin halutaan nähdä
riittävää hajautusta, jonka erityisesti globaaliosakkeet, globaali-indeksirahastot antavat. Ja kun siihen lisää vielä sen, että nyt on olemassa jo useita hyviä ESG, eli vastuullisen sijoittamisen mittareilla skriinattuja, eli läpivalaistuja, painotettuja indeksirahastoja, niin sellaisetkin sijoittajat, jotka eivät ole aiemmin voineet ryhtyä indeksisijoittajiksi, ovat siihen nyt lähteneet. Mainitsinkin tuossa osakesijoittamisesta sen, että niiden osuus ei tule juuri muuttumaan, mutta rakenteellisesti globaalit sijoituskohteet, globaalit rahastot, mutta myös Eurooppa-osakkeet näyttäisivät saavan lisää jalansijaa ensi vuonna siellä sijoitussalkussa. Lisäarvopalveluista sen verran, että ilman hyviä osaajia harva pystyy tekemään hyvää sijoitustoimintaa. Ja me olemme seuranneet jo vuosia näitä eri tapoja, eri lisäarvopalveluita, joita sijoittajat haluavat, ja nähneet, kuinka koontiraportoinnissa on lähdetty ulkoistamaan voimakkaasti. Ja tällä hetkellä niin 2/3 sijoittajista on ulkoistanut koontiraportoinnin. Ja siellä ykköspaikkaa on pitkään hallinnut sijoitustutkimus, mutta se on saanut uuden kilpakumppanin, eli JAM Advisors, joka on hyvin vahvasti ottamassa omaa osuuttansa ohi monen eri pankkitoimijan. Vastuullisen sijoittamisen kysymyksissä on kaivattu yhä enemmän apua. 1/3 sijoittajista on ottanut sitä apua joko omilta varainhoitajiltaan tai tähän vastuullisen sijoittamisen kenttään erityisesti panostaneilta konsulttiyrityksiltä. Vahvoja nimiä ovat SEB, Evli, EQ, Danske ja Trasefi. Yhteensä 14 eri toimijaa. Raportoinnissa me olemme huomanneet ESG-puolella valtavia haasteita ja isoja eroja suurten ja pienempien toimijoiden välillä. Sijoitussuunnitelman laatiminen on 3. käytetyin muoto saada lisää apua ja parempaa osaamista omaan sijoitustoimintaan. Ja siellä perinteisesti on käytetty omia vahvoja pankkitaustaisia toimijoita, ja niin on nytkin, eli OP ja Danske, mutta myös EQ ovat vahvimpia sijoitussuunnitelman sparraajia. Seuraavaksi me katsomme, millä tavoin varainhoitajat ovat onnistuneet työssänsä. SFR-tutkimus mittaa varainhoitajien palvelun laatua, ja me mittaamme sitä useilla eri laatukriteereillä, yli 10, ja on merkittävää nähdä ensinnäkin, että sijoittajien tyytyväisyys ylipäätään on kasvanut tänä vuonna viime vuoteen verrattuna, ja meillä on jo tuolla parhaimpien joukossa tunkua. Ensimmäisen sijaan kaikista varainhoitoyhtiöistä voitti EQ, jota kohta luonnehditaan sitten tarkemmin. Ja toisen sijaan suurten sarjassa sai jaetusti Aktia ja Danske. Näistä sekä Aktia että Danske vahvistivat omaa laatuluokitustansa viime vuoteen verrattuna. Pienempien varainhoitotalojen, käyttöasteeltaan pienempien tässä tutkimuksessa, joita me kutsumme Challenger-ryhmäksi, niin voiton vei Taaleri,
joka hyvin voimakkaasti vahvisti omaa laatuprofiiliansa. Challenger-sarjassa myös Lähi Tapiola ja Elite Alfredberg ovat kärjessä, ja näistä uusi tulokas on näille palkinnoille on Elite Alfredberg, joka on innostavaa, kun saadaan uusi nimi listoille. Suurten sarjassa vahva Danske pääsi nytten myös kärkisijoille hyvin voimakkaan laatukorjauksen avulla. Challenger-puolella niin tuolla on monia vain kirjaimilla merkittyjä toimijoita, ja keskiarvo on selkeästi semmoista 3 ja 4 välimaastoa, eli hyvää palvelua, ja siellä on piilossa sellaisia toimijoita kuin Capman, Handelsbanken, Seligson ja FIM, jotka ovat kaikki parantaneet laatuansa. Seuraavaksi katsotaan sitten, millä avuilla nämä huippuvarainhoitoyhtiöt ovat profiloituneet tässä tutkimuksessa. SFR:n Platinum-palkinnon toistamiseen tässä large, eli merkittävimpien varainhoitoyhtiöiden ryhmässä, voitti EQ. EQ on profiloitunut vaihtoehtoisten sijoitusten osaajana ja erityisen hyvänä asiakaspalvelutalona. Ja nämä vahvistivat sen ensimmäisen sijan. EQ:n vastuullisen sijoittamisen raportointi on parantunut voimakkaasti viime vuodesta, ja sillä on myöskin Aktian ohella sijoittajien mielestä parhaiten kuvattu sijoitusprosessi. Se on hyvin selkeä ja läpinäkyvä. Aktia ja Danske saivat tasapisteet. Ja tämä on aika merkittävää, että kaksi hyvinkin erilaista toimijaa ja hyvin monia eri kriteereitä niin saavat täsmälleen saman erinomaisen pistesaldon. Ja ne ovat kumpikin meidän Gold-voittajia. Mutta tässä on iso ero. Aktia on vuodesta toiseen ollut tässä kärjessä, lähes vakituisesti Gold. Ja tänä vuonna sen pisteitä nosti erityisesti ja aivan ylivoimaisesti niin 3 vuoden tuotto ja 12 kuukauden tuotto sekä näkemyksenottokyky. Näissä se oli tässä ryhmässä laadultaan paras. Sen vastuullisen sijoittamisen integrointiprosessi on mennyt eteenpäin, ja myös sen raportoinnin laatu on selkeästi parantunut. Danske on meidän vuoden yllättäjä tässä Large-sarjassa. Se tosiaan sai samat pisteet kuin Aktia, ja he jakavat tämän Gold-palkinnon. Ja mikä tekee Danskesta vuoden yllättäjän on, että sen laatu lähes joka kriteerissä on noussut voimakkaasti, ja sillä on parhaimmat asiakasvastuullisten laatu oli huikeasti paras. Myös vastuullisen sijoittamisen integroinnissa se on tällä hetkellä laadultaan korkeimmaksi arvioitu voimakkaan Kirin ansiosta. Ja myös tuottopuolella on tullut kohennusta. Näkemyksenottokyky on saanut uutta voimaa, ja raportointi kaiken kaikkiaan on paljon parempi kuin vuoden takaiset arviot.
Mä haluan nostaa tässä myös muutaman muun toimijan, jotka eivät näille itse palkintokorokkeille nousseet, mutta ovat hyvin lähellä sitä. Ja näistä SCB on tässä samassa yläkastissa yleiskeskiarvoltaan. Sen vastuullisen sijoittamisen raportointi arvostettiin parhaimmaksi ja myös sen instituutiosijoittajalle kohdennetut resurssit sekä raportointi olivat kumpikin parhaimmat koko tästä varainhoitoyhtiöjoukosta tässä large-ryhmässä. Sitten meillä on Mandatum Life, joka on kirinyt viime vuosina käyttöasteeltaan tänne yläkastiin, erityisesti private debt-tuotteiden avulla. Vaihtoehtoisten sijoitusten puolella EQ selkeästi käytetyin ja toisaalta Mandatum Life oli tämä private debt-talona käytetyin, mutta meillä on myös vahva pankkitaustainen toimija, joka on kunnostautunut hyvin laajakirjoisella, monipuolisella tarjoamalla erilaisia vaihtoehtoisia tuotteita, ja se on OP. Sitten jos katsotaan vielä käyttöasteeltaan hieman pienempien toimijoiden joukkoa, me kutsutaan sitä Challenger-ryhmäksi. Siellä on myös muutama voimakkaampi muutos tapahtunut kärjen suhteen. Meillä on Platinum-palkinnon voittajana Taaleri, joka on kärkkynyt tätä kärkeä jo jonkin aikaa. Ja se on vahvistanut tänä vuonna erityisesti näkemyksenottoa, resurssointia ja palvelua. Myös raportointi on parempaa kuin vuotta aikaisemmin. Nämähän on pitkiä prosesseja, raportoinnin uudistaminen. Se ei ihan äkkiä tapahdu muutos, eli nyt se on päässyt asiakkaille asti kunnolla käyttöön. Meillä on lähes samalla tavalla kuin Aktia on vuosia ollut vakio Gold-palkinnolla siellä suurempien sarjassa, niin meillä on LähiTapiola, joka on jatkuvasti viime vuodet ollut tässä yläkvartaalissa laadultaan. Ja tänäkin vuonna ei tullut pettymystä, vaan LähiTapiola on jälleen kerran vastuullisen sijoittamisen suhteen paras toimija. Keskiarvoltaan se on paras myös jos vertaa large-ryhmää, ja se on sekä integroinnin että raportoinnin suhteen sitä. Mielenkiintoinen nyanssi on se, että kuten moni tietää, niin LähiTapiola ja Seelikson ovat nyt yhdessä. Ja Seeliksonin, joka on indeksitalona ansioitunut, niin Seeliksonin 12 kuukauden tuotto ja myöskin hinta olivat tämän Challenger-joukon parhaimmat. Varsinainen uusi tulokas tänne laadullisesti kirkkaimpaan kärkeen haastajien Challengerien joukossa on Elite Alphabet. Se sai Silver-palkinnon ja sen parhaimmat laatuarvioinnit tulevat sijoitusprosessin selkeydestä, asiakaspalvelusta, resursseista ja raportoinnista. Erityisesti selkeys on huomionarvoista. Mutta näiden lisäksi niin haluaisin mainita 3 muuta toimijaa, jotka ovat voimakkaasti parantaneet sijoittajien
sijoittaja-asiakkaiden mielestä osaamistansa ja palvelukykyänsä. Ja ne ovat FIM, CapMan ja Handelsbanken. Suomalainen suursijoittaja saa yhä parempaa palvelua ja yhä parempaa varainhoitoa. Ja tästä voimme kaikki iloita. Ja uskon, että yhdessä olemme saaneet kohotettua ymmärrystä siihen, mitä sijoittaminen on ja mikä on hyvää palvelua. Ja kiitän teitä kaikkia sijoittajia ja kiitän myös varainhoitoyhtiöitä, jotka ovat tässä mukana. Kiitos.